Hyvää alkuiltapäivää. Olet lämpimästi tervetullut Työturvallisuuskeskuksen järjestämään tilaisuuteen, jonka aiheena on yhdenvertaisuuslaki ja sen eilen voimaan tulleet muutokset. Työturvallisuuskeskuksessa käynnistyi tämän vuoden alussa 5-vuotinen strategiakausi, jossa keskeinen osa toimintaa on 3 strategista ohjelmaa, jotka kokoavat meillä erimuotoista tekemistä. Tämä webinaari on näistä strategisista ohjelmista yhden. Yhdessä luomme työhyvinvointia ohjelman tuotantoa. Mun nimeni on Seija Moilanen ja toimin tänään juontajana ja fasilitaattorina. Tänään yhdenvertaisuuslakia esittelee meille erityisasiantuntija Katri Leikas oikeusministeriöstä. Voit esittää hänen puheenvuoronsa aikana kysymyksiä ja totta kai Katrin puheenvuoron päätyttyä on tilaa myös kysymyksille. Pyrimme vastaamaan näihin kysymyksiin varsinaisen puheenvuoron tai alustuksen jälkeen. Tämä tilaisuus tallennetaan. Tallenne tullaan tekstittämään suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi. Ja tallenne on saatavilla Työturvallisuuskeskuksen YouTube-kanavan kautta myöhemmin kesäkuussa. Katri, ole hyvä. Kiitos. Joo, kiitos. Ajattelin tänään puhua vähän yhdenvertaisuudesta ja syrjinnästä. Otetaan ensin oikeastaan näitä yhdenvertaisuuslain periaatteita ja oikeastaan sitä lähtökohtaa. Ja sitten mennään vähän tähän yhdenvertaisuuslain uudistukseen. Katsotaan asiaa vähän erityisesti työelämän kannalta. Ja sitten lopuksi vielä sellaisia niin kuin käytännön vinkkejä oikeastaan erityisesti yhdenvertaisuussuunnitteluun. Ja yhdenvertaisuuslaki, tämä nykyinen laki on tullut voimaan 2015 alusta. Ja sen tarkoituksena ihan lain mukaankin on edistää yhdenvertaisuutta, ehkäistä syrjintää ja tehostaa syrjinnän kohteeksi joutuneen oikeusturvaa. Ja sitä sovelletaan oikeastaan kaikessa toiminnassa, kaikessa julkisessa, kaikessa yksityisessä toiminnassa. Ja sieltä on poissuljettu ainoastaan yksityis- ja perhe-elämän piiriin kuuluva toiminta ja sitten uskonnonharjoitus. Ja tätä lakia on tosiaan uudistettu nyt Sanna Marinin hallituksen aikana, ja nämä muutokset tuli eilen voimaan. Eli silleenkin ajankohtainen tämä webinaari, tosi ajankohtainen. Ja keskeisintä tässä laissa on yhdenvertaisuuden edistämisvelvoitteet, joiden työkaluna on yhdenvertaisuussuunnittelu. Ja sitten toisaalta nämä syrjinnän vastaiset toimet ja oikeusturva. Ja sellaisena toisena rinnakkaisena lakina mä tässä mainitsisin tämä laki miesten ja naisten tasa-arvosta. Eli puhutaan yleensä tasa-arvolaista. Ja siellä on sitten tasa-arvoa ja sukupuoli-identiteettiä ja sukupuolen ilmaisua koskeva sääntely. Eli silleen vastaava ja hyvin rinnakkainen laki. Kannattaa pitää mielessä se tässä, kun puhutaan syrjinnästä. Mitä on yhdenvertaisuuden edistäminen? No, yhdenvertaisuuslaissa on näitä erityisiä edistämisvelvoitteita koulutuksen järjestäjälle, työnantajalle, viranomaiselle ja sitten nyt jatkossa, eli eilisestä lähtien, myös varhaiskasvatuksen järjestäjälle ja palveluntuottajalle. Ja näihin edistämisvelvoitteisiin sisältyy tämmöinen suunnitteluvelvoite, eli se on se konkreettinen väline edistää yhdenvertaisuutta. Ja tässä on esimerkkinä tämä viranomaista koskeva pykälä yhdenvertaisuuslaista, eli 5 pykälä. Eli viranomaisen arvioita, miten sen toiminta vaikuttaa eri väestöryhmiin ja miten yhdenvertaisuus muutoin toteutuu sen toiminnassa. Ja ryhdyttävä tarvittaviin toimenpiteisiin yhdenvertaisuuden toteutumisen edistämiseksi. Ja sitten tässä on vielä, että niiden toimenpiteiden on oltava toimintaympäristövoimavarat, muut olosuhteet huomioon tehokkaita, tarkoituksenmukaisia ja oikeasuhtaisia. Ja vaikuttaa eri väestöryhmiin on nyt uusi lisäys siellä. Ja sillä viitataan käytännössä noihin yhdenvertaisuuslain 8 pykälän syrjintäperusteisiin, joihin mennään pian tarkemmin. Ja tosiaan tämä edistämistä koskeva velvoite toteutuu käytännössä tämän suunnitelman kautta, eli yhdenvertaisuussuunnitelman kautta. Ja sitten tässä on tämmöinen konkretisoiva kuva tästä yhdenvertaisuudesta. Eli mitä on esimerkiksi samanlainen kohtelu? Se on sitä, että kaikille annetaan samat asiat. Tässä kuvassa esimerkiksi kaikki on samassa tilanteessa, mutta silloinhan yhdenvertaisuus ei välttämättä toteudu. Ja tässä toisessa kuvassa on sitten kompensoitu tavallaan joidenkin osalta sitä tilannetta, ja sinänsä silloin yhdenvertaisuus toteutuu.
Mutta kaikkein parhaassa tilanteessa me ollaan silloin, kun nämä syrjivät rakenteet kokonaan poistetaan. Ja silloin ei tarvitse tätä kompensaatiota, ei tarvitse positiivista erityiskohtelua esimerkiksi, vaan niin kuin kaikki pystyy ihan aidosti olemaan samassa tilanteessa. Syrjinnän kiellosta tosiaan mä mainitsin niin sanotut syrjintäperusteet, ja sillä tarkoittaa tosiaan näitä 8 pykälän määrittelemiä syrjintäperusteita. Ja nämä varmaan monille onkin tuttuja: ikä, alkuperä, kansalaisuus, kieli, uskonto, vakaumus, mielipide, poliittinen toiminta, ammattiyhdistystoiminta, perhesuhteet, terveydentila, vammaisuus, seksuaalinen suuntautuminen tai muu henkilöön liittyvä syy. Ja nämä vastaa hyvin vahvasti myös perustuslain 6 pykälän syrjintäperusteita, mutta siellä on nämä sukupuoleen liittyvät perusteet myös sisällä, eli yhdenvertaisuuslaki ei niistä sitten säädä. Ja välittömän välillisen syrjinnän lisäksi laissa tarkoitettua syrjintää on häirintä, kohtuullisten mukautusten epääminen sekä ohje- tai käskysyrjä. Ja tuossa on vielä välillisestä syrjinnästä sen verran, että näennäisesti neutraali sääntö, peruste tai käytäntö saattaa asettaa jonkun muita epäedullisempaan asemaan, esimerkiksi henkilökohtaisen ominaisuuden perusteella. Ja esimerkiksi tässä on nyt mainittu työhönotto, eli hakijalle asetetaan työn kannalta epäoleellisia vaatimuksia. Niin se on semmoista välillistä syrjintää. Kohtuulliset mukautukset, vähän semmoinen erityinen asia täällä yhdenvertaisuuslaissa, eli siellä on 1 pykälä tästä asiasta, eli yhdenvertaisuuslain 15 pykälä. Tähän tulee alun perin YK-vammaisyleissopimuksesta ja sitten toisaalta syrjintädirektiivistä. Eli koskee erityisesti vammaisia henkilöitä, viranomaisen koulutuksen järjestäjän, työnantajan sekä tavaroiden tai palvelun tarjoajan tehtävänä asianmukaiset ja kuuluisessakin tilanteessa tarvittavat kohtuulliset mukautukset, jotta vammainen henkilö voi sitten yhdenvertaisesti muiden kanssa käyttää viranomaisen palveluita ja saada koulutusta, työtä ja yleisesti tarjolla olevia tavaroita ja palveluita, samoin kuin suoriutua työtehtävistä ja edetä työuralla. Ja tässäkin tämä oikeastaan soveltuu lähes kaikkeen toimintaan, tosi laajasti on tässä velvoitettuja eri tahot 15 pykälän osalta. Ja tämä käyttää viranomaisten palveluita, on tässä uusi muotoilu, mennään siihen vähän myöhemmin. Ja toisessa momentissa sitten muotoillaan niin, että mukautusten kohtuullista arvioitaessa otetaan ensisijaisesti huomioon tämän vammaisen ihmisen tarpeet. Ja sitten tulee tämän toimijan, eli tämän velvoitetun koko taloudellinen asema, toiminnan luonne ja laajuus ja muut mukautusten arvioidut kustannukset ja niitä saatavissa oleva tuki. Eli tässä on tällainen niin kuin 2-vaiheinen arviointi. Eli ensin tarkastellaan sitä, että mitkä ne toimenpiteet on välttämättä vammaisen henkilön oikeuksien ja toteutumiseksi ja yhdenvertaisuuden turvaamiseksi tässä tilanteessa. Sitten toisaalta harkitaan, että onko se näiden muiden perusteiden valossa kohtuuton tämän velvoitetun kannalta. Ja siellä on myös tämmöinen 3. momenttina tosiaan tämmöinen työnantajan velvollisuus, että työnantajan pyynnöstä viipymättä annettava kirjallinen selvitys menettelynsä perusteita vammaiselle, joka katsoo kohtuullisten mukautusten epäämisen vuoksi tulensa syrjityksi työtä tai virkaa hakiessaan tai työ- tai virkasuhteessa. Eli siihen ei nyt tässä uudistuksessa tullut muutoksia, mutta se on myös siellä. Ja nämä kohtuulliset mukautukset, ne on aina sellaisia niin kuin tapauskohtaista arviointia sisältäviä asioita, ja siitä muutoksesta, ja usein sillä niin kuin muutoksella ei ole vaikutusta muihin tilanteisiin, paitsi oikeustapausten kannalta. Eli se on hyvin tämmöinen tapauskohtainen, tilannekohtainen arvio siitä, että mitä tulisi mukauttaa. Ja tämän tapauskohtaisuuden vuoksi on tosi vaikea antaa yhtä soveltamisohjetta siitä, että miten näissä eri tilanteissa pitäisi toimia. Ja oikeustapausten ja sitten toisaalta yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunnan ratkaisujen kautta voi etsiä sitä tulkintaa. Ja sitten myös tämä vammaisyleissopimusta valvova CRPD-komitea on antanut tarkentavia tulkintoja näistä kohtuullisista mukautuksista. Esimerkiksi he on tarkentanut tulkintaa niin, ettei se velvollisuus niihin mukautuksiin rajoitu, vaan sellaisiin tilanteisiin, joissa tämä vammainen henkilö aktiivisesti pyytää sitä mukautusta, vaan se velvollisuus on olemassa myös silloin, kun mahdollisen velvoitetun tahon olisi tullut ymmärtää, että tällä henkilöllä on joku vamma, jonka vuoksi se saattaa edellyttää kohtuullisten mukautusten tekemistä.
Ja sitten toisaalta näin on myös tämä komitea todennut, että kohtuullisiin mukautuksiin velvollisella on velvollisuus ryhtyä kommunikoimaan tämän vammaisen henkilön kanssa. Yhdenvertaisuuslain valvonnasta sitä valvoo yhdenvertaisuusvaltuutettu, työsuojeluviranomaiset ja yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta. Ja tosiaan, jos kyse on sukupuolen, sukupuoli-identiteetin ja sukupuolen ilmaisuun liittyvästä syrjinnästä, niin ollaan siellä tasa-arvolain puolella. Esimerkiksi puhdas raskaussyrjintä on sitten enemmän sen lain puolella olevia asioita. Valtuutetusta yhdenvertaisuusvaltuutettu itsenäinen ja riippumaton viranomainen, joka nyt valvoo yhdenvertaisuutta kaikilla elämänalueilla ja eilistä lähtien työelämä tuli mandaattiin. Ja valtuutettu voi antaa muun muassa yksittäisessä syrjintätapauksessa ratkaisunsa, eli sitä sanotaan perustelluksi kannanotoksi, tällaisen yhdenvertaisuuslain vastaisen menettelyn ennaltaehkäisemiseksi tai sitten toisaalta sellaisen jatkamisen tai uusimisen estämiseksi. Ja tosiaan ainoastaan sitten työ- ja virkaehtosopimuksen tulkinnat on tästä työelämämandaatista sitten poissuljettu, koska ne kuuluu työtuomioistuimelle. Ja valtuutetulla on myös paljon muuta toimivaltaa, edistämistehtäviä, syrjinnän uhrin avustamista, yleisiä suosituksia, eli tämän valvontatehtävän lisäksi paljon muuta. No, työsuojeluviranomaiset on toinen valvova taho. He valvovat yhdenvertaisuuslain toteutumista työelämässä. Ja työsuojeluviranomaiset ryhtyy toimenpiteisiin, jos heille tehty syrjintäilmoitus sitten antaa siitä siihen. Ja työsuojeluviranomaisilla on myös paljon muita tehtäviä. Ja viranomaisilla on monipuoliset valvontakeinot ja hyvin laaja valvontaverkosto. Ja osittain rinnakkainen toimivalta tosiaan nyt sitten yhdenvertaisuusvaltuutetun kanssa tässä työelämän osalta. Sitten on vielä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta. Se on myös itsenäinen ja riippumaton lautakunta, joka käsittelee ja ratkaisee syrjintäasioita. Se voi kieltää asianomaista jatkamasta uusimista syrjintää tai vastatoimia, määrätä ryhtymään kohtuullisessa määräajassa toimenpiteisiin laissa säädettyjen velvollisuuksien täyttämiseksi. Ja se voi nyt myös suosittaa hyvityksen maksamista syrjinnän tai vastatoimien kohteeksi joutuneille ja voi asettaa tehosteeksi uhkasakon. Ei ole tuomioistuin kyseessä, mutta antaa ratkaisunsa syrjintäasiassa. Ja lautakunnalla ei ole toimivaltaa työelämäsyrjinnän yksittäistapausten suhteen yhdenvertaisuuslain perusteella, eli työelämä ei kuulu mandaattiin. Ja sitten tästä yhdenvertaisuuslain osittaisuudistuksesta. Jonkun verran olen jo maininnut siitä tässä tähän mennessä. Eli kun tämä laki on tullut silloin 2015 voimaan, niin sitten on ilmennyt sen jälkeen muutostarpeita. Ja sitten tämä yhdenvertaisuuslain osittaisuudistus oli ihan kirjattu hallitusohjelmaan, että se toteutetaan. Ja oikeusministeriö tilasi sitten selvityshankkeen yhdenvertaisuuslain toimivuudesta, ja se myös oli pohjana tässä uudistuksessa. Ja tätä uudistusta valmisteltiin sitten 2 eri työryhmässä, eli oikeusministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön vetämissä työryhmissä. Ja nyt mä käyn keskeisiä muutoksia läpi. Siinä on hyvin paljon erilaisia muutoksia, mutta pyrin käymään nyt nämä kaikkein keskeisimmät. Eli tosiaan yhdenvertaisuusvaltuutettu valvoo nyt myös työelämää. Ja yhdenvertaisuuden edistämisvelvoite ja yhdenvertaisuussuunnitteluvelvoite laajeni koskemaan varhaiskasvatuksen järjestäjä ja palveluntuottaja toimipaikkakohtaisesti. Eli ne suunnitelmat on tehtävä sitten myös esimerkiksi päiväkodeissa. Ja sitten toimipaikkakohtaiset yhdenvertaisuussuunnitelmat, ne on muuten niin kuin toimipaikkakohtaisia, mutta perhepäivähoitaja, kunnallinen avoin varhaiskasvatus, eli nämä pienemmät toimijat, niin niistä kunta sitten vastaa yhteisesti. Eli jokaisen perhepäivähoitajan ei tarvitse tehdä omaa suunnitelmaa. Ja vastaava muutos sitten valmisteltiin näiden tasa-arvosuunnitelmien osalta sosiaali- ja terveysministeriössä. Näihin edistämisvelvoitteisiin tuli näitä muutoksia, joista on lyhyesti jo maininnut, eli maininta vaikutuksista eri väestöryhmiin lisättiin viranomaisen ja koulutuksen järjestäjän edistämisvelvoitteisiin. Ja muutoksia on myös tullut työnantajan edistämis- ja suunnitteluvelvoitteeseen, siihen mennään pian tosi tarkasti sitten erikseen.
Joo, yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakuntaa koskien tuli tiettyjä muutoksia, voi suosittaa sitä hyvitystä vastaavasti kuin esimerkiksi kuluttajariitalautakunta, eli ei voi määrätä hyvitystä, vaan se on suositus. Ja hyvityksen kanneajan kuluminen katkeaa myös sen lautakuntakäsittelyn ajaksi. Ja sitten lautakuntaan voi viedä asian ilman yksilöityä asianomistajaa tulevaisuudessa, ja muutoksia on tehty myös organisaatiojen menettelyyn. Häirintää koskien tuli 2 muutosta, eli toinen oli se, että häirintä voi kohdistua yksilön lisäksi myös ihmisryhmään. Ja näin itse asiassa laki oli tarkoittanutkin olevan perustelujen mukaan, mutta tämä oli pudonnut tämä sana sitten sieltä häirinnän määritelmästä, niin nyt korjattiin asiantila sitten. Ja sen lisäksi sitten täsmennettiin velvollisuutta puuttua häirintään kouluissa ja varhaiskasvatuksessa, eli määriteltiin syrjinnäksi laiminlyönti puuttua tiedossa olevaan häirintään. Sitten nämä kohtuullisia mukautuksia koskevat muutokset, eli sinne tehtiin 2 muutosta. Toisessa kohtuulliset mukautukset laajennettiin koskemaan myös viranomaisen palvelun sisältöä, eli se tarkoittaa ennen kaikkea sitä palvelun toteutumistapaa, eli tämmöisiä sisällöllisiä muutoksia. Eli asioida viranomaisessa muutettiin muotoon käyttää viranomaisen palveluita. Ja sitten sinne lisättiin myös tämä ensisijaisesti sana, millä haluttiin korostaa sitä järjestystä, miten näitä kohtuullisia mukautuksia arvioidaan. Ja lisäksi korostaa sen vammaisen henkilön tarpeita, eli se ei ole täysin rinnakkainen nämä muut asiat ja se vammaisen henkilön tarve, vaan nimenomaan nämä kohtuulliset mukautukset on sitä varten, että vammaisella henkilöllä on jotain tarpeita, niin se on siinä se ensisijainen kuitenkin lähtökohta. Sitten työelämään koskeviin muutoksiin tarkemmin. Eli keskeisenä tosiaan tämä yhdenvertaisuusvaltuutetun mandaatin toimivallan laajeneminen työelämään. Eli tähän asti yhdenvertaisuusvaltuutetulla on ollut muille elämänalueille vain toimivaltaa ja nyt se on sitten yhdenmukaisempi ja valtuutettu voi antaa tämän perustellun kannanoton. Ja työsuojeluviranomaisten osalta ei tehty muutoksia liittyen tähän yhdenvertaisuusvaltuutetun toimivaltaan, eli heidän toimivaltaan tehtiin jonkinlaisia muutoksia, mutta ne ei liity nyt suoraan tähän yhdenvertaisuusvaltuutetun uuteen toimivaltaan, eli siinä mielessä työ jatkuu kuten ennenkin. Ja nämä on osittain rinnakkaiset, mutta nämä keinot säilyy edelleen erilaisina, eli niitä ei ole yhdenmukaistettu näitä keinoja. Sitten mennään aika tarkastikin tällaiseen pykälätekstiin, mutta tosi tärkeitä asioita. Eli tämä työnantajan yhdenvertaisuuden edistämisvelvollisuus, joka löytyy yhdenvertaisuuslain 7 pykälästä, niin siihen tehtiin lisäyksiä. Eli työnantajan on eri syrjintäperusteet huomioon ottaen arvioita yhdenvertaisuuden toteutumista työhönotossa ja työpaikalla. Eli tänne lisättiin nämä eri syrjintäperusteet, maininta taas, vähän eri muotoilu kuin näissä muissa edistämisvelvoitteissa, mutta hyvin vastaavaa tarkoitettiin. Ja se viittaa taas sinne syrjintäperusteisiin suoraan, eli 8 pykälään. Ja haluttiin konkretisoida sillä sitä, että mitä tässä oikein täytyy arvioida. Ja uutena on myös mainittu työhönotto. Eli myös rekrytoinnin osalta on tehtävä tämä yhdenvertaisuuden arviointi. Ja siitä sisältöä täsmennettiin myös tämän 2. momentin osalta niin, että tämän yhdenvertaisuussuunnitelman tulee sisältää selvitys 1 momentissa tarkoitetun arvioinnin johtopäätöksissä. Eli ne johtopäätökset on oltava myös siinä yhdenvertaisuussuunnitelmassa. Lisää työelämään koskevia muutoksia. Eli muutettiin uudistuksen yhteydessä lakia työsuojelun valvonnasta ja työpaikan työsuojelutoiminnasta 13 pykälää niin, että työnantajalle annettava kehotus korjata toimintaansa voidaan jatkossa antaa myös tämän velvollisuudesta arvioida ja edistää yhdenvertaisuutta. Eli tällaista keinoa ei aiemmin ollut ja nähtiin, että tässä oli puute ja tämä nyt korjattiin. Ja tämä keino puuttuu esimerkiksi siihen, että työnantaja ei voi vaikka laiminlyödä velvollisuuttaan arvioida yhdenvertaisuuden toteutumista tai jättää siihen tosi merkittäviä puutteita. Esimerkiksi, että johtopäätökset puuttuu kokonaan suunnitelmasta, että siellä ilmoitetaan vaan, että on arvioitu tai se on muuten hyvin suppea, niin tässä on nyt semmoinen
hyvä keino sitten puuttua siihen. Ja yhdenvertaisuuslain 22 pykälää muotoilua tarkennettiin niin, että työsuojelun valvontatoimivalta muutettiin muotoon, että työsuojeluviranomainen valvoo tämän lain noudattamista työelämässä. Eli nyt se on laajempi tämä muotoilu tästä valvontatoimivallasta, ja silloin toimivalta valvoa myös työ- ja virkasuhteisen työn lisäksi muitakin työntekotilanteita, jotka tapahtuu hyvin samanlaisissa olosuhteissa kuin työ- ja virkasuhteessa tapahtuva työnteko, ja esimerkiksi oppilaiden ja opiskelijoiden työskentely työpaikalla. Ja myös muut tämän uudistuksen muutokset vaikuttaa toki työelämään epäsuoremmin, mutta tämmöisiä suorempia vaikutuksia oli näillä muutoksilla. Ja tosiaan eilen tuli voimaan muutokset, ja sitten on olemassa kuitenkin niin sanottuja siirtymäaikoja, eli kaikki ei tule saman aikaan voimaan, tai kaiken ei tarvitse olla vielä voimassa, eli työnantajan suunnitelmaan tulee kirjata nämä muutosten edellyttämät arvioinnin johtopäätökset 2 vuoden kuluessa lain voimaantulosta, ja sama siirtymäaika koskee myös varhaiskasvatuksen näitä uusia velvoitteita. Ja tämän uudistuksen, kuten muidenkin uudistusten, niin vaikutuksia on tärkeää seurata. Eli menikö tämä nyt hyvään suuntaan yhdenvertaisuuden kannalta tämä asia. Ja sitten mä menen vielä semmoisiin konkreettisiin esimerkkeihin näistä suunnittelu- ja edistämisvelvoitteista. Eli tämä laki on kirjoitettu tietenkin niin yleisellä tasolla, joten se soveltaminen jää aina sinne suunnitteluvelvollisen, esimerkiksi työnantajan tulkintaan. Ja tässä on esimerkkinä, että suunnitelman laatiminen tai päivittäminen voi käynnistyä esimerkiksi sellaisella arvioinnilla, jossa organisaation toimintaa ja toimintaympäristöä tarkastellaan yhdenvertaisuuden näkökulmasta. Ja tukena voi käyttää henkilöstökyselyjä, tai jos on tilastoja asiakkaista tai henkilöstöstä, niin niitä voi hyödyntää sitten siinä suunnittelun laatimisessa. Ja näistä uudistuksessa tarkennetuista velvoitteista mä haluan pysähtyä vielä näihin lyhyesti. Eli ensimmäisenä tämä, että kun mainitaan nämä eri syrjintäperusteet, esimerkiksi työnantajan tässä edistämisvelvoitteessa, niin onko ne huomioitu? Eli onko eri syrjintäperusteet huomioitu yhdenvertaisuussuunnittelussa, vai keskittyykö se esimerkiksi vain tiettyyn syrjintäperusteeseen? Esimerkkinä onko esteettömyys huomioitu, saavutettavuus, kielelliset oikeudet, ikä syrjintäperusteena. Eli se, että onko se oikeasti kokonaisvaltaista arviointia. Sitten tämä työhönotto. Huomioidaanko yhdenvertaisuus työhönotossa? Onko esimerkiksi hakuilmoituksessa mainintaa siitä, että halutaan eri taustaisten ihmisten hakevan työpaikkaa? Onko hakuilmoituksessa esteettömyystiedot? Miten vahvana pidetään suomen tai ruotsin kielen taidon osaamista? Pärjäisikö oikeasti englannilla vaikka? Ja miten ja missä avoimista työpaikoista viestitään? Että toki se on selvää, että jos vaikka työpaikasta viestitään Twitterissä, niin se saavuttaa tietyn henkilöjoukon, ja voi olla, että se on just se haluttu, mutta tavallaan se, että tarkastellaan näitä asioita rekrytoinnissa ja työhönotossa. Ja sitten vielä tämä 3. kohta, eli sisältääkö tämä yhdenvertaisuussuunnitelma yhdenvertaisuuden arvioinnin ja sen johtopäätökset? Eli tehdäänkö näitä konkreettisia johtopäätöksiä sitten sen arvioinnin perusteella? Esimerkiksi, että rekrytoinnin käytäntöjä on edelleen kehitettävä, tai esteettömyys ei toteudu kokoustilojen osalta, tai vaikka, että WC-tilat ei palvele sukupuolivähemmistöjä. Että se, että siellä on jotain niin kuin konkreettia, jotain askeleita tehdään, niin se on ihan tosi olennaista. Ja sitten lisätietoa. Meillä on semmoiset kuin yhdenvertaisuus.fi nettisivut. Sieltä yhdenvertaisuussuunnittelu-osiosta löytyy tosi hyviä vinkkejä. Esimerkiksi yhdenvertaisuussuunnittelun ABC ja suunnittelun muistilista. Ja me hallinnoidaan oikeusministeriössä tämmöistä EU-rahoitteista hyvin suunniteltu hanketta, jossa vahvistetaan yhdenvertaisuussuunnittelun käytäntöjä ja osaamista. Ja haku tähän maksuttomaan yhdenvertaisuussuunnittelukoulutukseen on nyt käynnissä ja 14.6. asti. Ja meidän nettisivuilta om.fi löytyy siitä lisätietoa. Että se on semmoinen koulutus, että jos haluaa vähän niin kuin syventää tähän aiheeseen ja haluaa lisätietoa, niin siihen sit kannattaa hakea. Ja THL on myös monimuotoisuusrekrytoinnissa
sivut tosi hyvät, mistä saa myös konkreettisia vinkkejä ja tukea siihen niin kuin yhdenvertaisuussuunnitteluun ja monimuotoisuuden lisäämiseen. Mä pysähtyisin, Katri, ensimmäisenä tuohon yhdenvertaisuuskoulutukseen, jonka otit ihan tässä lopussa esille. Joo. Pystytkö kertomaan siitä vähän enemmän, minkä muotoinen se on? Onko se sellainen, että se on verkkokoulutus, voidaan osallistua siihen eri puolilla, ehkä mahdollinen ajankäyttö ja erityisesti sitten kenelle tarkoitettu? Joo, no se on tosi laajasti. Mun itse asiassa kollega tietäisi tästä hyvin paljon paremmin, kun hän on sitä järjestämässä, mutta siinä oli kyllä läsnä kokouksia mun mielestä oli. Eli siinä on kyllä ihan semmoista konkreettista kasvokkainkin tekemistä. Ja siellä oli eri aihealueita, käydään tosi paljon läpi, että lähdetään lainsäädännöstä ja sitten mennään tarkemmin näihin aiheisiin. Ja siellä tehdään muun muassa sellainen pieni harjoitustyö, että tavallaan niin kuin päästään niin kuin syventämään sitä niin kuin käytäntöön, että ei jää vaan sit niin kuin teorian tasolle. Mutta sieltä om.fi-sivulta oikeastaan löytää parhaiten niin kuin lisätietoa. Mut kannustan tosi paljon hakemaan, että siinä on niin kuin tosi laaja kohderyhmä sitten tälle koulutukselle. Ja se on hyvä, jos sinne tulee monipuolisesti porukkaa ja tämä leviää tämä tieto. Joo, ja tavallaan juuri se, että päästään tekemään nimenomaan käytännössä, niin se varmaan sitten auttaa eteenpäin. Toinen asia, johon taas ajattelin, että pysähtyisin ihan sinne sun puheenvuoron alkuun, eikö se ole loogista tämä mun eteneminen tänään, mutta kun puhuit siellä CRPD-komiteasta ja totesit sen, että ei vain vammaisen omasta pyynnöstä näihin mukautuksiin liittyen ja totesit siinä yhteydessä, että velvoitetulla, siis esimerkiksi työnantajalla on velvollisuus ryhtyä kommunikoimaan. Mitä se kommunikointi voisi tarkoittaa käytännössä? Niin, aivan. No varmaan niin kuin just sellaista tilannetta, että vaikka esimerkiksi joku työnhakija on ilmoittanut vaikka erityistarpeistaan, vaikka johon hakemuksessa, niin sitten otetaan yhteyttä ja tavallaan niin kuin pohditaan sitä, että mitä se työ vaikka voi tarkoittaa. Et toki siinä, jos näyttää siltä, että hän ei ole siellä niin kuin lähelläkään niitä tavallaan tulla valituksi, niin ei varmaan niin kuin jokaisen hakemuksen kohdalla, mutta tavallaan semmoista, että ollaan aloitteellisia. Niin kuin se on varmaan se olennaisin, niin kuin, että jos nähdään, että hei, tässä on henkilö, jolla voi olla tarpeita, niin lähestytään sitä ja mahdollistetaan sillä tavalla niin kuin tämän ihmisen oikeuksien toteutuminen ja esimerkiksi työuralla eteneminen. Kyllä. Chatissa otetaan esille syrjintäperusteita, kävit tuolla alussa läpi ja chatissa kysytään sitä, että mitä ajattelet, miten tai kuinka mielipiteen perusteella tapahtuva syrjintä voitaisiin todentaa? Minkälaisia ajatuksia tämä herättää sinussa? No, tämä nyt oikeastaan vähän se, että mihin tämä liittyy ja miten tämä tulee ilmi, esimerkiksi tämä mielipide. Että se nyt varmaan riippuu tosi paljon siitä tilanteesta. On kyllä tosi vaikea kommentoida, kun ei niin kuin tiedä sitä tilannetta, että missä tämä erilainen mielipide tulee sitten esille. Ja onko se esimerkiksi loukkaava muita ihmisiä kohtaan, jotka vaikka työpaikalla on. Ja tavallaan niin kuin, varmaan siinä on muitakin välineitä sitten kun ihan nämä syrjinnän valvontamekanismit, jos on kyse sellaista työyhteisön vaikka sisäisestä kommunikaatiosta, jossa joku haluaa esittää vaikka syrjiviä näkemyksiä tai näin, että siinä on varmaan sitten monenlaisia keinoja, mutta vähän toki riippuu siitä, että missä tilanteessa ja mihin tämä vaikuttaa. Joo, ja kysyjä itse asiassa jatkaakin siitä, että mitä jos mielipide on yhdenvertaisuuden vastainen? No niin, näitäkin mielipiteitä on se voi just se, että jos se vaikuttaa vaikka jotenkin siinä työyhteisössä, niin kyllä siinä vaaditaan sitten niinku esihenkilöiltä tarttumista siihen tilanteeseen ja näin, että jos se huomataan, toivottavasti huomataan, että jos se vaikka kohdistuu sitten muiden syrjintään esimerkiksi. Joo. Meillä oli vastaavan tyyppinen tilaisuus joitakin viikkoja sitten työturvallisuuslain muutoksiin liittyen, jotka nekin astuivat voimaan eilen ja silloin nousi esille nimenomaan esihenkilöiden osaaminen. Ja ainakin mulla on sellainen olo, että tässä mitä puhuit, niin on paljon myös sellaista, jota olisi siis syytä työpaikalla ottaa esille esihenkilöiden perehdyttämiseen, koulutukseen, valmennukseen liittyen. No se on ihan totta, että nämä on niin kuin tosi keskeisiä asioita niin kuin kaikkien hyvinvoinnin kannalta.
että on ihan samaa mieltä. Joo. Chatissa kysytään tällaista asiaa, että kun puhuit kohtuullisesta mukautuksesta, koskevatko nämä kohtuullisen mukautuksen säännöt työpaikalla myös esimerkiksi ikääntyvää työntekijää? No itse asiassa nämä kohtuullisen mukautuksen säädökset, mitä yhdenvertaisuuslaissa on, niin ei koske. Eli ne on nimenomaan vammaisiin henkilöihin liittyvää mukauttamista. Eli se on sitten eri asia, että toki samanlaisia esimerkiksi esteettömyyteen liittyviä ongelmia voi tulla ikääntymisestä johtuen tai sairaudesta, mutta nämä, niin kuin mitä tulee sieltä vammaisyleissopimukset, jotka on siirretty tähän yhdenvertaisuuslakiin, niin ne koskee nimenomaan vammaisia henkilöitä. Joo. Toisaalta sitten, jos ajatellaan saavutettavuutta, esteettömyyttä, siitähän on kaikille etua meille. On. Ja vammaissopimus itse asiassa puhuu myös tällaisesta kaikille sopivasta suunnittelusta, joka on sitä juuri, että kaikki tilat olisi meille kaikille hyviä. Että vaikka siellä tietenkin viitataan ensisijaisesti vammaisiin henkilöihin, mutta vaikka esteettömyys voi palvella tosi monenlaisia ihmisryhmiä. Kyllä. Puhuit eri syrjintäperusteiden huomioon ottamisesta siinä yhteydessä, kun arvioidaan yhdenvertaisuuden toteutumista työpaikalla. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa, kun työpaikalla lähdetään tätä tekemään? Että onko tarkoituksena se, että käydään systemaattisesti läpi kaikki laissa todetut kielletyt syrjintäperusteet, vai onko niin, että tehdään sitä harkintaa, että mitä oletetaan, että ovat meillä ajankohtaisia? No mä suosittelisin, että tavallaan ehkä ajatuksen tasolla käydään kaikki, mutta keskitytään niihin, jotka on ajankohtaisia. Sehän on ihan selvää, että eri paikoissa on tosi eri tavalla painottuu nämä syrjintäperusteet, että jossain hyvin kansainvälisessä ympäristössä painottuu eri asiat, esimerkiksi kielelliset asiat, kun sitten taas esimerkiksi toisenlaisessa työpaikassa painottuu vaikka ikä, niin et mielellään painotetaan niihin, mitkä on konkreettisia sen työnteon kannalta ja sen niin kuin työyhteisön kannalta. Mutta hyvähän sitä on pohtia silleen just näin, että onko meille aina keskitytty vaikka siihen ikään tai johonkin tiettyyn tällaiseen, mikä on tietyllä tavalla helposti lähestyttävä peruste. Että niinhän siinä ajatukset helposti urautuu johonkin tiettyyn perusteeseen, eikä sitten tulla ajatelleeksi vaikka esimerkiksi pienempien ryhmien, kuten vaikka esimerkiksi sukupuolivähemmistöjen tai muiden kannalta sitä työyhteisöä. Tai esimerkiksi vammaisten henkilöiden, että jos pidetään selvänä, että työpaikalla ei vaikka ole näitä henkilöitä, joilla on tällaisia tarpeita, niin se voi myös tulevaisuudessa estää sen, että sinne ei ehkä tulekaan, jos ei tätä niin kuin asiaa harkita vaikka. Niin esimerkiksi lisätä niitä esteettömyystietoja vaikka hakuilmoitukseen tai muuta, että se voi myös muokata sitä todellisuutta se, että ei arvioida näitä muita. Eli katse tulevaisuuteen. Kyllä. Ei pelkästään tähän hetkeen. Kyllä. Jatkan vielä tuosta samasta näkökulmasta sitten, tai oikeastaan ehkä ajattelen ääneen, että kun totesit sitten tämän osalta, että yhdenvertaisuuden arvioinnin nämä johtopäätökset, että ne täytyy olla sitten suunnitelmissa 2 vuoden kuluessa, eli käytännössä kesäkuun alussa 2025. Jotenkin ajattelin, että tässä vaiheessa on ihan hyvä jo ehkä sitten työsuojeluyhteistoiminnassa tai yhteistoiminnassa pysähtyä katsomaan juuri näitä kiellettyjä syrjintäperusteita ja ehkä esittää itselleen sellainen ihanko totta kysymys, että ihanko totta tässä ovat ne, jotka ovat meille keskeisiä. Totta. Että peilata kuitenkin kokonaisuuteen. Kyllä. Totta kai, aina jos vaikka tässäkin on näitä siirtymäaikoja, niin kannattaa jo niin kuin alkaa näitä pohtimaan. Että se on hyvä, jos pystyy nyt jo miettimään näitä. Että ne siirtymäajat on sitä varten, että viimeisetkin pääsee mukaan, eikä sen takia, että se olisi sitten vasta alkaisi tämä soveltaminen. Että mielellään, jos halutaan olla edistyksellisiä ja eteenpäin meneviä, niin aletaan nyt jo pohtimaan näitä johtopäätöksiä ja tekemään niitä konkreettisiakin muutoksia työpaikalla. Joo. Otit siellä esille tämän yhdenvertaisuuden arvioinnin osalta, että työpaikkoja, jos mietitään, niin yksi keskeinen väline on tietysti erilaiset henkilöstökyselyt. Tuleeko sinulle mieleen, että niin kuin mitä kyselyssä voisi vaikka kysyä tai olisi hyvä kysyä, kun lähdetään tämmöistä henkilöstökyselyä työpaikalla valmistelemaan? No oikeastaan sehän on hyvä keino
esimerkiksi näitä eri syrjintäperusteisiin liittyviä asioita jollain tavalla peilata. Eli kun on tosi tärkeää, että nämä syrjintäperusteet esimerkiksi ei nyt henkilöidy tiettyyn ihmiseen välttämättä, että ei nyt pohdita vaikka toisen henkilön seksuaalista suuntautumista tai jotain muuta tämmöistä henkilökohtaista ominaisuutta nimenomaan yhden henkilön, vaan esimerkiksi just tällaisen anonyymin tai muuten laajan henkilöstökyselyn kautta niin kuin tiedustellaan vaikka sitä, että oletko kokenut syrjintää työpaikalla tai miten avoin työpaikka tämä on, näet tämän olevan tai niin kuin, oletko kuullut tämmöistä tietynlaista puhetta tai miten voisimme kehittää toimintaamme. Niin siinä on tosi paljon sitä niin kuin esimerkiksi siitä, että minkälaista sanastoa käytetään, minkälaista puhetapaa käytetään. Sitä voi niin monella tavalla niin kuin arvioida sitä työpaikan todellisuutta. Mutta tämähän on hyvä keino tavallaan tuoda myös sellaisia asioita ilmi, jossa henkilö ei halua, että se henkilöityy hänen itseensä niin kuin suoraan. Että nyt minä olen täällä sanonut, että minua syrjitään, vaan että se tulee ilmi, että tällaista tapahtuu. Ja sitten voidaan puuttua siihen, että no miten tällaisen kielenkäyttöön voi vaikka ottaa kantaa. Ja toisaalta juuri niin, että olenko itse kokenut tai olenko havainnut. Kyllä, no sekin juuri näin, että joskus ne havainnotkin on hyviä, että ei se aina se niin sanottu uhri, johon se on sitten kohdistunut, niin välttämättä halua ottaa sitä puolestaan puheeksi. Ja ehkä ne tilaisuudet voi mennä joskus aika nopeasti ohi, niin sitten tavallaan toi on hyvä, että jos jollain muullakin on havaintoja siitä, että jotain ihmisryhmää on vaikka kohdeltu tai joskushan voi olla niinkin, että ne on jonkun läheisiä esimerkiksi, että mehän ei aina työpaikalla vaikka tiedetä, että minkälaisia taustoja ihmisillä on, minkälaisia perheitä ihmisillä on, niin se voi joskus satuttaa sellainen puhe, vaikka se ei kohdistu suoraan itseen, vaan esimerkiksi johonkin läheiseen. Ja toi onkin musta jotenkin tosi tärkeä, minkä toit nyt esille ja aikaisemmin kun viittasit tähän sanastoon, että itse kukin omalta osaltaan myös kiinnittää siihen huomiota. Joo, se on ehdottomasti meidän kaikkien tehtävä. Ja se on myös semmoinen, missä kaikki kompuroi, että itsekin kompuroin, teen oletuksia ja joudun sitten korjailemaan niitä. Ja se on niin kuin, mutta sitten toisaalta se on semmoinen hyvä harjoitus meille. Kukapa ei aina näissä kompuroissa tai välillä. Niin. Kyllä, just näin. Joo. Mä palaan vielä tuohon sanastoon ja oikeastaan otan siihen rinnalle sitten ehkä tämmöisen, käyttäisikö sanaa kuvakerronta. Jäin miettimään sitä, että esimerkiksi niin kuin työhönoton rekrytointiprosessin aikana, että mihin olisi hyvä kiinnittää huomiota. Ja tuli mieleen juuri se, että millaisia ilmaisuja me käytetään rekrytointi-ilmoituksissa. Olisiko hyvä kiinnittää huomiota myös sitten tämmöiseen ihan niin kuin meidän kuvakerrontaan, jos ajattelee rekryilmoituksia tai ylipäätään me tehdään toimintakertomuksia, suunnitelmia ja muita. No kyllä, ehdottomasti. Se on tosi tärkeää. Siis viestintähän on yksi keskeisimpiä niin kuin välineitä yhdenvertaisuuden edistämisen työpaikoilla esimerkiksi. Että minkälaisia henkilöitä meidän kuvituksessa esiintyy. Niin kuin tavallaan sehän on niin kuin yksi sellainen, että jos meillä on niin kuin vain vaikka tietynlaisia pariskuntia, tietynlaisia perheitä, tietyn värisiä ihmisiä. Meillä on niin kuin hyvin niin kuin yksipuolinen se vaikka hakuilmoituksessa oleva joku kuva tai jossain uutisessa oleva kuva. Niin kyllähän se luo sitä niin kuin ajatusta, että tämä on tämän näköisten ihmisten työpaikka tai tämän oloisten ihmisten työpaikka. Että kyllä sillä voidaan tehdä niin kuin tosi paljon sillä niin kuin viestinnällä. Ja yhdenvertaisuussuunnittelusta viestintä esimerkiksi henkilöstölle on yksi tosi tärkeä juttu, että tavallaan henkilöstö on tietoinen siitä, että tällaista tehdään ja siihen halutaan ottaa mukaan ja jotenkin se, että ja näistä toimenpiteistä tietenkin, että nyt tällainen arviointi on tehty ja nyt halutaan korjata näitä asioita, niin se on myös tosi olennaista se viestintä. Joo, ja viestinnän lisäksi jotenkin ajattelen sitä, että sen lisäksi, että viestinnässä kerrotaan esimerkiksi meidän yhdenvertaisuussuunnitelmasta tai tulevasta kyselystä tai mitä sitten konkreettisesti ollaankin tekemässä, mutta sen lisäksi, että meillä olisi niitä yhteisiä keskustelupaikkoja myös sitten tähän liittyen. Sitten tulee esille tämän tyyppinen kysymys siitä, että jossain tuolla dioissasi viittasit työpaikan sosiaalitiloihin ja täällä todetaan, että työpaikan pukuhuoneet on perinteisesti jaettu miesten ja naisten pukuhuoneisiin. Mitä ajattelet, että tulisiko tänä päivänä olla tarjolla myös niin sanottuja sukupuolineutraaleja
sosiaalitiloja? No kyllä se on niin kuin, silleen nykyaikaan mä ajattelen, ja se mahdollistaa myös niin kuin, sukupuolivähemmistöille esimerkiksi sellaisen niin kuin, helpomman olon siellä työpaikalla, että ei tarvitse harkita, jos on vaikka esimerkiksi henkilö on jonkinlaisessa vaikka transprosessissa, niin hänen ei tarvitse miettiä, että no kumpaa mä nyt käytän, että menenkö mä nyt tonne naisten ja miesten, että jos on suht helposti järjestettävissä sen merkin laittaminen esimerkiksi johonkin paikkaan, että on niin kuin, mahdollista, niin kyllä mä niin kuin tekisin sen, että kyllä se helpottaa ihmisiä. Ja samaan aikaan se on myös tietynlainen viesti, että jos on myös näitä tiloja niin kuin tavallaan kaikenlaisille ihmisille, niin sehän on myös viesti, että tänne halutaan myös töihin niin kuin ihmisiä, jotka ei vaikka mahdu suoraan näihin 2 kategoriaan, mitä me ollaan perinteisesti ajateltu. Joo. Henkilöstötiloihin liittyen Työturvallisuuskeskus on julkaissut henkilöstötiloja koskevan oppaan. Kertaisitko vielä keskeiset asiat valvontaviranomaisten tästä työnjaosta? Joo, eli työelämää valvoo nyt sitten tulevaisuudessa yhdenvertaisuusvaltuutettu ja työsuojeluviranomaiset. Eli heillä on tämä niin kuin työelämän valvonta. Eli jos henkilö kokee vaikka joutuneensa syrjityksiin, niin hän voi sitten kumpaa tahansa viranomaista lähestyä. Ja siinä on vielä sellainen, että esimerkiksi tämä yhdenvertaisuusvaltuutetun ratkaisu ei sido työsuojeluviranomaista. Eli voi myös niin kuin periaatteessa voi molempiin ottaa yhteyttä, ja vaikka esimerkiksi yhdenvertaisuusvaltuutettu olisi ratkaistu, niin se ei sido sitten. Eli uusikin ratkaisu voidaan sitten näissä asioissa tehdä. Ja sitten on tosiaan olemassa tämä yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta, jossa on sitten muita asioita, paitsi yhdenvertaisuuslain näkökulmasta työelämäasioita, eli näitä yksittäistapauksia ei voi viedä sitten yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakuntaan, eli muut yhdenvertaisuuslain asiat voi viedä sitten sinne lautakuntaan. Ja sitten yhdenvertaisuusvaltuutettu valvoo niin kuin yleisesti tätä lakia kokonaisuudessaan, eli heillä on semmoinen niin kuin yleinen valvonta, toimivalta. Ja sitten tosiaan tasa-arvolain mukaisissa asioissa sitten tulee tasa-arvovaltuutettu ja muuta, että kannattaa muistaa, että sit jos tosiaan on puhtaammin kyse niin kuin sukupuolen ilmaisuun, identiteettiin kysymyksiä, niin ne sitten liittyy sitten siihen tasa-arvolakiin, ja siellä on vähän eri valvonta sitten siellä näissä rinnakkaisissa laeissa, ja siinä on myös sellainen asia sitten, että jos sen sukupuoli on yhtenä tekijänä, mutta siellä on joku muukin tekijä, vaikka uskonto, niin sitten se siirtyy taas yhdenvertaisuuslain valvonnan puolelle. Että on tässä varmaan muistamista sitten, jos tällainen tilanne tulee, mutta toki viranomaiset aina neuvovat, että jos vaikka menisi väärään viranomaiseen, niin kyllä siellä sitä ohjausta saa sitten oikeaan viranomaiseen. Ja näinhän se on, että arkielämää, jos ajatellaan, niin tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on oikeastaan käsitteitä, jotka kulkevat käsi kädessä. Ja toi on tärkeää, toi viranomaisen siinä mielessä tämä ohjaaminen, että aina ohjataan oikeaan osoitteeseen, Kyllä. Mutta sellaisen asian, Katri, kysyisin sinulta, tai oikeastaan pyytäisin sinulta, että kun ajattelet yhdenvertaisuuden edistämistä työpaikoilla, niin mitä haluaisit erityisesti sanoa työpaikoille siihen liittyen? Mä haluaisin sanoa sen, että se on niin kuin kaikkien etu, että työpaikoilla voidaan hyvin, ja se on kaikkien etu, että työpaikoille saadaan monipuolista porukkaa. Että se on niin kuin, omallakin työpaikalla on huomannut sen, että kyllä, että jos on mitä monipuolisempaa, niin sitä enemmän niin kuin ajatuksia tulee, ideoita, se on mielekkäämpää se tekeminen, että se kun puhutaan tällaisista jostain kiintiöajattelusta tai muusta sellaisesta, niin ei ehkä sen kautta kannata ajatella niinkään tiukasti, vaan sen kautta, että se tuo sellaista niin kuin, luovuutta ja se tuo uusia näkökulmia. Että se on niin kuin sellainen kaikkien etu. Ja ehkä mä ajattelen myös, että se on tietyllä tavalla sellainen hyvin väistämätön asia, että kun me puhutaan esimerkiksi siitä, että Suomi kaipaa vaikka maahanmuuttoa esimerkiksi, että me kaivataan uusia työntekijöitä ulkomailta, niin kyllähän se on niin kuin myös siitä, että ollaanko me vastaanottavaisia, ollaanko me sellainen paikka, johon halutaan tulla, ollaanko me vetovoimainen, ollaanko me avoimia.
niin kyllä mä sanoisin, että tämä on silleen hyvin kriittinen asia myös Suomenkin tulevaisuuden kannalta, että minkälainen niin kuin taho me ollaan ottamaan vastaan. Että kun kilpailua niistä hyvistä työntekijöistä, osaajista on tosi paljon Euroopankin sisällä, niin se, että ollaanko me se paikka, mihin ihmiset haluaa tulla. Tällainen ehkä aika laaja näkökulma, mutta mitä on pohdiskellut tässä nyt myös esimerkiksi hallitusneuvottelujen ollessa mennessä, niin kun puhutaan työvoimasta. Kiitoksia mukanaolostasi, kiitoksia ajastasi. Yhdessä luomme työhyvinvointia. Strateginen ohjelma järjestää seuraavan webinaarin 15. päivä kesäkuuta. Silloin meillä on aiheena resilienssi työssä ja työyhteisössä. Jos haluat, ehdit ilmoittautua mukaan vielä tässä vaiheessa. Katri, iso kiitos sinulle. Kiitos. Ja hyvää loppuiltapäivää meille kaikille.